Oho. Ja tää perunamuusi on tehty sillä tavalla, että tässä vaikuttaa olevan luumukiisseliä. Halvemmaksi tulisi heittää kylpyammeen. Ja Jukka Palla. Sillalta alas. Ja vielä junan eteen. Joten mene sinä aikas kuluksi vaikka hinkkaamaan Ossille! Ihan rauhassa. Entäs putket? Ai hittoa. Mä unohdin ihan kokonaan. Jaa, mutta tässähän meillä onkin mies, joka puukotti mua perhana sun kanssas. Miten on, Seppo? Onko tähän takahuoneeseen odotettavissa perunamuusia lähiaikoina? Ei oo, ei tosiaan. Helvetin. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita kissahiekkaa Persuksiin. Joo. Teillä noin palvelut pelaa monella tapaa. Joo, mutta tämän takahuoneen perunamuusi kunnossa ja luumukiisseli virtaa vapaasti molempiin suuntiin. Ja vielä pallo mailalla. Niin, tehän voitte Hivelemään Ossin komeita lihaksia. tuolla toiletissa itse. Ja katsokaapa samalla mustaa miestä. Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Niinkö? Kiinni nyt. Seppo, hei. Haluut sä turpaas? Tää vaikuttaa kyllä aika hyvältä. Joo, mäkään en muuta täältä mistään hinnasta, mutta koko liha piivi. Vaatii makuuhuoneeseen asumaan, niin minkäs teet? Sitä piti vielä kysyä, että minkälaiset naapurit tässä on? Hemmetin pitkä kynsi. Tappo melkein. Ja Turvekylpy. puukotti mua! Mutta makkarasoppa saa olla, jos sitä tahtoo.